Joo. Pajero uudet hehkut, kun tässä heti huomaa tartatessa, jos yksikin hehku on pimmeänä, niin yksän siellä oli ja yksi on niinku mustana. Kolme toimii vielä. Nulla akkukaapelilla, apukäynnistyskaapelilla on helppo tarkastaa tuo hehkun toimivuus. Niin tää bussilainen on kestänyt nyt kaiken parhaiten, kun näissä on pitkät jälkihehkut, 3 minuutin jälkihehkut, niin näissä pajeroissa, niin se vaatii hehkulta aika paljon. Ja mitä enemmän niitä käynnistyksiä on, niin sitten se, sen nopeammin se hehku menee. Mutta muuten ne on hyvässä paikassa ja ikinä ne ei niinku jumita, että ne saavi kyllä ihan ilman taistelua irti. Että bussia. Numeroita en saa tuosta tarkennettua tällä vehkellä. Mutta tää on tää duraatermi ja tää on tietysti kerääminen hehku. Koska siellä ei mikään tuommoinen muu kestä sit on noin pitkiä hehkutusaikoja. Niin tossa on uutta tavaraa, mulla on 4 kappaletta. Semmoset sinne tulee. Ja Motonetin paskahehkut, niin ne ei oo kestänyt kuin 5000. Et nää bossilaiset kestää, tai nyt kesti 35000 ajaa. Et se on kyllä tähän mennessäni parhaita lukemia.